Sami Metelinen, verkkouutiset Lappeenranta, kokoomuksen puoluekokous. Puheenjohtajavaalista aletaan pikkuhiljaa siirtymään varapuheenjohtajavaaliin, joka tapahtuu sunnuntaina. Nyt haastateltavana on varapuheenjohtajaehdokas Petri Sarvamaa. Petri, minkä takia lähdit ehdokkaaksi varapuheenjohtajaksi? No lyhyesti sanottuna sen takia, että mulla on palava halu ja intohimo antaa tälle puolueelle ja tälle maalle kaikki se, mitä on ikinä annettavaa. Ja mulla on kokemusta, mulla on näkemystä siitä, mihin me ollaan menossa. Ja uskon, että se on tarpeen. Mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa semmoiseen Suomeen, jossa yhä vähemmän ihmiset enää jaksavat kuunnella tai kommunikoivat politiikasta sillä kielellä ja sellaisilla käsitteillä, millä me ollaan totuttu tekemään tätä sotien jälkeen. Ja tämä on niin nopea nyt tämä mullistus ja muutos, että mä uskon, että se puolue, joka ensimmäisenä joukkueena oikeasti sisäistää tämän ja ikään kuin vie sen fokuksen niihin arvoihin nojaten tietysti, mitkä meillä on, mutta vie sen fokuksen siihen kohtaamiseen ihmisen kanssa ja siihen, että me puhutaan tavallisen ihmisen kielellä asioista, jotka heitä koskettaa, niin se korjaa tässä 20- ja 30-luvulla ison potin. Se tarkoittaa sitä, että se kieli, jolla tätä tehdään, tätä hommaa, niin sen pitää muuttua, koska se yleisö, ne meidän äänestäjät, niin heidän ikään kuin se vastaanotin on muuttumassa kokonaan vähän eri taajuudella. Tarkoittaako se, että tapahtuu jotain isojakin muutoksia suomalaisessa puoluepoliittisessa kentässä? Mä veikkaan, että se tulee näkymään aika isoinnakin heilahtelun. Me ollaan totuttu siihen, että meillä on noin 8 puoluetta ja siellä on joukossa aina nämä pienemmät ja sitten on ollut, perinteisesti oli 3 suurta, nyt on 4. Mutta mä luulen, että tässä juuri tulee näkymään se seuraavan ehkä 10-15 vuoden aikana se suuri repeäminen, että ne puolueet, jotka haluaa tämän ymmärtää ja tehdä tämän joukkueena oikein, niin ne tulevat kasvamaan isommiksi ja sitten jotkut muut tulevat menemään pienemmiksi. Mutta tämä nyt on tietysti tämmöistä maalailua. Mä uskon, että kokoomus on nimenomaan sellainen puolue, jolla on tähän niin kuin keskimääräiset paremmat mahdollisuudet. Johtuen ihan meidän tavasta niin kuin hahmottaa tätä yhteiskuntaa yksilön arvoihin, yksilön vastuuseen, vapauteen. Ja sen takia niin mä uskon tähän meidän ketteryyteen. Mutta kyllä nämä muutkin haluaa sen tehdä ja mun mielestä se olisi hyvä, että me tehtäisiin se nyt ensin. Kiitoksia oikein paljon Petri Sarvamaa ja onnea huomiseen vaaliin. Kiitos.